Tänään minulla on vähän erilaisempi video, joka kylläkin liittyy vahvasti historiaan, nimittäin kirja-arvio. Luin hiljattain loppuun Mika Valtarin historiallisen romaanin nimeltä Turms kuolematon. Se, kuten pari muutakin Valtarin romaania, jotka olen lukenut, oli hyvin vaikuttava teos ja haluan nyt tällä tavoin kirjata ajatuksiani siitä ylös, jotta tuntisin itseni, kuten kirjan päähenkilö Turms-asian ilmaisisi. Olen lukenut tänä vuonna yli 20 kirjaa, osa vaikuttavia, osa vähemmän sellaisia, ja haluaisin näin pitää muistissa lukemaani. Ajatus kirja-arvion tekemisestä kanavalle syntyi minulle jo alkuvuodesta, kun luin Ernest Jüngerin Teräsmyrskyssä, mutta se jäi silloin tekemättä. Nyt kuitenkin voisin aloittaa tällaisen tavan, ja kenties joku katsoja saa videostani innoitukseen itsekin uppoutua Valtarin teosten kaltaisten vaikuttavien opusten pariin. Tiivistäjien kirja-arvioni heti tähän videon alkuun siten, että Turms kuolematon on mielestäni mahtava ja lukemisen arvoinen kirja, varsinkin jos pidät historiallisista romaaneista ja Valtarin teoksista yleensä. Opus on ehkä jollekin liian hidastempoinen ja viipyilevä, varsinkin siinä alussa, joka kaiketi selittyy sillä, että se kertoo päähenkilö Turmsin vuosia kestävästä henkisestä matkasta. Kirja on hieman lyhyempi kuin Sinuhe egyptiläinen, mutta noin 620 sivua saattaa jollekin ainakin kuulostaa uhkaavalta. Alku on ehkä hieman hidas, mutta itse ainakin löysin pian itseni lukemasta 200 sivua päivässä, kun en voinut asettaa kirjaa alas, mikä on ainakin minulla osoitus teoksen hyvyydestä. Mutta Turms kuolematon on siis Mika Valtarin vuonna 1955 ilmestynyt historiallinen romaani. Se on täynnä viiniä, merivettä, sodan melskettä, onnetonta rakkautta ja mystisiä kokemuksia. Kirja sijoittuu Välimeren alueelle noin vuosiin 520-450 ennen Kristusta, siis siihen kuuluisen aikaan, kun Persian suurkuninkaat koettavat valloittaa Kreikan kaupunkivaltiot. Tähän aikakauteen liittyvät muun muassa Marathonin, Salamiin ja Thermopylain mainekkaat taistelut. Se kuvaa siis aikaa, jolloin laivat olivat puuta ja miehet rautaa. Persialaissodat eivät ole kirjan tapahtumien varsinainen keskipiste, mutta kreikkalaisten, persialaisten, foinikialaisten ja muiden Välimeren alueen kansojen sotaiset konfliktit ovat jatkuvasti kirjassa ainakin taustalla ja vaikuttavat hahmojen elämään. Luulenpa, että ihan ensimmäiseksi onkin tarpeellista esitellä jonkinlainen etnografispoliittinen kartta Välimeren alueesta siltä ajalta, mihin kirja sijoittuu. Kirjahan on siis tietenkin historiallinen romaani, ja Valtari jälleen erittäin taidokkaasti ja elävöittävästi kuvaa alueen kansojen kulttuuria, elämää ja politiikkaa. Olen jälleen häkeltynyt, miten Valtari onkaan voinut tietää niin paljon erilaisista historian kulttuureista ja kirjoittaa niistä niin mukaansa tempaavasti. Taustatyönsä hän on jälleen selvästi tehnyt. Joka tapauksessa idässä meillä on Persian valtakunta, toisaalta nimeltään Achaemenidien valtakunta, sitä johtavan Achaemenidien suvun mukaan. Persia oli tuolloin suurin valtakunta, mitä koskaan oli ollut. Ja on hyvä muistaa, että Turms kuolematon sijoittuu ajalle ennen Rooman imperiumia ja jopa ennen Aleksanteri suuren valloituksia. Persia siis ulottuu Intiasta Eurooppaan ja Egyptistä Kaukasukselle. Persialaiset ja heidän suurkuninkansa Dareios ensimmäinen tahtovat kaikkien maailman kansojen liittyvän Persian yhteyteen. Tätä ideaa kiivaammin vastustavat kreikkalaiset. Kreikka ei ole yhtenäinen valtio, vaan sitä värittävät vielä eri kaupunkivaltiot, joista kuuluisimmat ovat Ateena ja Sparta. Ne myös johtavat sotatoimia persialaisia vastaan. Kreikkalaisten valta ei kuitenkaan rajoitu vain nykykreikan alueelle, vaan heidän kansansa on perustanut siirtokuntia mertentaa. Kreikkalaisia löytyy Persian vallan alta olevasta Anatoliasta, esimerkiksi Joonian alueelta. Kirja lähteekin vauhtiin siitä, kun joonialaiset kapinoivat persialaisia hallitsijoitaan vastaan. Kreikkalaiset ovat myös levittäytyneet Sisilian ja Italian niemimaan rannikoille, jopa nykypäivän Ranskan Massaliaan asti. Tätä elinpiiriä roomalaiset kutsuvat Suur-Kreikaksi. Sisiliassa sijaitseva kreikkalainen Syrakuusan kaupunkivaltio on tärkeä alueen politiikalla. Kaikki eivät tietenkään pidä kreikkalaisten asettumisesta lähirannikoille. Muun muassa Italian niemimaan etruskilaiset, kreikkalaiselta nimeltään tyrheenit, ovat huolissaan kreikkalaisten levittäytymisestä. Etruskit olivat kreikkalaisten tavoin muinainen korkeakulttuuri ja heillä oli valtava vaikutus roomalaiseen kulttuuriin. He vuosisatain saatossa suloituivatkin osaksi roomalaisia. Myös etruskeilla on lukuisia kaupunkivaltioita. Kirjan päähenkilö Turms ystävystyy helposti nimenomaan etruskien kanssa, ja tästä kansasta tuleekin hyvin oleellinen kirjan ja Turmsin itsensä kannalta. Neljäs tärkeä kansa ovat foinikkialaiset. Kuten kreikkalaiset, he olivat merenkävijä ja kauppiaskansa. Alun perin foinikkialaiset olivat kotoisin nykyisen Libanonin ja Syyrian alueelta. Sieltä he sitten levittäytyivät länteen Välimerellä ja perustivat kaupunkeja ja kauppa-asemia. Foinikkialaisten syntyalue kuuluu Persian valtakuntaan, mutta heidän perustamansa itsenäinen Karthakon kaupunki on noussut läntisen Välimeren mahdiksi. Karthako on liittoutunut etruskien kanssa Välimeren kaupan turvaamiseksi kreikkalaisilta ja roomalaisilta. Rooma on tässä vaiheessa vasta melko pieni, mutta sisukas kaupunki, joka ei ole vielä laajentanut alansa valtavasti. Myöhemmin antiikin aikana Roomasta kuitenkin tulee Karthakon vaarallisin kilpailija.
Kirjassa kuvataan myös muita antiikin kansoja, kuten Sisilian sikuneja ja sikuleita. Kuten Sinuhe egyptiläisessä ja Johannes Ankeloksessa, joutuu myös tässä Valtarin kirjassa päähenkilö osaksi kansainvälisen politiikan tapahtumia ja sotia, vaikkei yhtä syvästi kuin edellä mainitussa kirjoissa. Joka tapauksessa kirjan kuvaamasta ajasta on hyvä ymmärtää se, että antiikin Välimeren eri kansat kamppailevat toistensa kanssa siitä, kuka saa hallita kauppareittejä ja maata. Persia yrittää valloittaa koko maailman, kreikkalaiset taas puolustavat emämaan ja siirtokuntien etuja sekä persialaisia että karthakolaisia ja etruskeja vastaan. Mutta siis itse kirjaan. Opuksen päähenkilö on keski-ikäinen mies nimeltä Turms, jonka elämänvaiheita kirja seuraa parinkymmenen vuoden ajan. Kirjan prologi kuitenkin kuvaa hetken hänen vanhuuden päivistään, ja lukija voi olla hieman hämmentynyt, missä mennään, mutta asiat selviävät kyllä. Kirja siis kiertää ikään kuin ympyrän, sillä se alkaa Turmsin elämän iltaruskon vaiheesta, siirtyy nopeasti käsittelemään pääasiassa hänen keski-ikänsä vaiheita, ja sitten lopussa taas kuvaa hänen viimeisiä päiviään. Turms pitää itseään kreikkalaisena miehenä, tarkemmin joonialaisena. Kuten Sinuhe egyptiläisessä ja Johannes Ankeloksessa, on tässäkin Valtarin kirjassa teemana se, että päähenkilön syntyperä on mysteeri hänelle itselleenkin, ja kirjan kulun mittaan siitä paljastuu yllättäviäkin asioita. Turms nimittäin ei muista ollenkaan lapsuuttaan, vaan hänen varhaisin muistonsa on se, kun hän nuorena miehenä herää Jooniassa, Efesoksen kaupungissa, salaman halkaiseman puun juurella. Eletään aikaa, kun Joonian kreikkalaiset kapinoitsivat Persian suurta valtakuntaa vastaan, ja nuori Turms liittyy mukaan kreikkalaisten sotaretkiin. Hän tekee silleen tyhmästi, että menee ja polttaa aasialaisen kypelejumalattaren temppelin, sillä se on symbolinen teko persialaisten vastustamiseksi. Tuli kuitenkin polttaa poroksi koko Sardeisin kaupungin, ja Turms joutui häpeälliseen maanpakoon peläten kostoon. Hän hakee turvaa Delfoin temppelistä, jossa ystävystyy toisen hylkiön, eli spartalaisen Dorieuksen kanssa. Dorieus on etevä soturi sekä ylpeä sukuperästään, ja hän väittääkin olevansa Herakleen, eli Herkuleksen, jälkeläinen, ja että hänellä on synnynnäinen oikeus hallita maata Sisiliassa. Temppelin papit ja oraakkelit huomaavat, että jumalilla ja kohtalolla on joku erityinen tarkoitus Turmsille, eikä hän olekaan kuka tahansa mies. Turms taas pohtii, kehen kreikkalaisen jumalattaren hänen pitäisi luottaa, Afroditeen vai Artemikseen. Joka tapauksessa Turms ja Dorieus eivät aio jäädä Delfoihin, vaan he heittävät luita, ennustaakseen lähtisivätkö itään vai länteen. Luiden perusteella parivaljakko lähtee itään Jooniaan. Siellä he pestautuvat taitavan ja karismaattisen, vaikkakin karkean laivastokapteenin Dionysioksen palvelukseen, jossa tuleekin yksi kirjan keskeisimmistä hahmoista ainakin sen puolivälin saakka. Dionysioksen palveluksessa Turms ja Dorieus osallistuvat Laaden meritaistelun persialaisia vastaan. Persialaiset voittavat ja Dionysios katsoo parhaimmaksi ottaa hatkat. Hänellä on yhä komennossaan kaksi laivaa ja päättää tehdä hyvin vaarallisen uravalinnan eli ryhtyä merirosvoksi. Miehistöllä, Turmsilla ja Dorieuksella ei oikein ole valinnanvaraa. Miehet rikastuvatkin melko nopeaa ryöstämällä arvolaivoja persialaisten vesillä. Matkalla mukaan otetaan Asklepioksen, eli lääkinnän jumalan, temppelistä etevä lääkäri nimeltä Mikon. Myös hänestä tulee yksi kirjan keskeisistä hahmoista ja Turmsin hyvä ystävä. Kun Dionysios päättää korjata merirosvuodesta saadut voitot ja lähteä Sisiliaan, ovat kirjan tärkeimmät hahmot siis jo miltei koossa. Turms päähenkilönä ja sitten Dionysios, Dorieus ja Mikon. Merirosvot päätyvät Sisiliaan Himeran kaupunkiin, jonne Dionysios päättää jäädä laivojen korjaamiseen asti. Miehistä pääsee kuluttamaan hyvin ansaittuja rikkauksiaan viiniin, naisiin ja muuhun huvitteluun. Myös ystävyksillä Turmsilla, Mikonilla ja Dorieuksella on osansa eeppisissä kännisekoiluissa. Tämä kirjan osa onkin melko huvittavaa luettavaa. Himerassa ystävykset tutustuvat foinikkialaista sukua olevaan vanhaan aatelisrouva Tanakiliin. Dorieus päätyy humalassa tämän kanssa sänkyyn ja lopulta he menevätkin naimisiin. Lähinnä poliittisista syistä, sillä Dorieus edelleen tavoittelee omaa kuningaskuntaansa Sisiliasta. Tämän pienen loman aikana hahmomme päättävät lähteä viereiseen kaupunkiin Eryksiin. Siellä on kaupungin jumalattaren Afroditen temppeli. Jumalatar ilmestyy sille, joka maksaa uhrilahjat ja viettää yön temppelissä. Turms, jota vaivaa epätietoisuus, jumalattaret ja jumalalliset enteet, päättää vierailla temppelissä. Yöllä jumalatar ilmestyykin hänelle käsin kosketeltavan naisen muodossa. Afroditea näyttelevälle Istafra-papittarelle ilmenee, että Turms ei ole temppelin tavallinen asiakas ja hän lankeaa tähän, paljastaen muun muassa oikean nimensä. Turms taas huomaa, että jumalatar onkin tosiaan lihaa ja luuta oleva, satumaisen kaunis nainen ja rakastuu Istafraan. Hän kuitenkin antaa tälle toisen nimen, Arsinoe. Turms lähtee temppelistä, mutta ei saa Arsinoeta mielestään. Hän päättää, että elämä ei ole elämisen arvoista ilman tätä ja lähtee yöllä ryöstämään papittaren temppelistä. Arsinoe hieman vastahakoisesti suostuu tähän,
mutta ennustaa Turmsille, että hänen rakastamisestaan tulee koitumaan Turmsille vielä paljon päänvaivaa, eikä Arsinoa ei todellakaan liioittele. Turms, Arsinoa ja muut lähtevät Eryksistä vähin äänin takaisin Himeraan. Arsinoen ryöstö Eryksistä on yksi kirjan käännekohdista. Tämä kaikki siis tapahtuu noin kirjan puolivälin mennessä. Sen jälkeen hahmot, tapahtumapaikat ja juoni muuttuvat huomattavasti. Keskeistä kaiken aikaa on Turmsin ja Arsinoen välinen suhde, ja Turmsin henkinen matka hänen yrittäessä löytää vastauksia elämänsä suuriin kysymyksiin. Mistä hän on tulossa, mihin hän on menossa, ja mihin jumalattariin tai suojelushenkiin on luottaminen. Tai miksi hänellä tuntuu olevan taikavoimia, muun muassa kyky kutsua tuulta. Entä miksi hän tuntee itsensä niin kotoisaksi etruskikansaan kuuluvien parissa. Jatkuvasti Turms tuntee jumalallista johdattelua ja outoja kohtaamisia. Lisäksi hän huomaa, että hänen elämänsä kohtalokkaina hetkinä hän löytää aina läheltä omituisen pienen kiven, joita hän alkaa kerätä tietämättä aluksi tarkalleen miksi. Jotta ei tämä video olisi pelkkää juonitiivistelmää, kertaa vaan lyhyemmin kirjan muut tapahtumat. Seuraavaksi onkin sitten merkittävämpiä juonipaljastuksia. Dionysios menettää sotalaivansa, Doreus taas valloittaa ja sitten menettää kuningaskuntaansa. Turms joutuu Arsinoen kanssa pakenemaan Sisilian metsiin sikuneiksi kutsuttujen villi-ihmisten pariin. He viettävät siellä vuosia ja lopulta Turms päättää perheineen suunnata Italiaan, Rooman kaupunkiin. Rooma on tässä vaiheessa vasta aika pieni kaupunki, joka on kuitenkin jo päässyt valloittamisen makuun. Turms ystävystyy Italian etruskikansojen kanssa ja sotkeutuu myös kansainvälisen politiikan tapahtumiin. Persian valtakunta nimittäin suunnittelee todenteolla alistamansa kreikkalaiset valtaansa, ja sota koskettaa myös Italiaa, kun etruskilaiset haluavat ajaa kreikkalaiset siirtolaiset rannikoilta. Persia ja sen liittolaiset kuitenkin lyödään, ja Turms joutuu palaamaan Roomaan köyhtyneenä ja riutuneena. Siellä hän päättää, että nyt Arsinoe on hänen poissa ollessaan tehnyt viimeisen juonittelunsa ja ottaa viimein eron tästä. Turms lähtee Roomasta pohjoiseen ja päätyy etruskikaupunkiin Clusiumiin, jossa hänelle selviää, että hän on jaloa ja pyhää syntyperää. Turms on nimittäin itsekin etruski, suorastaan kuninkaan poika, ja lisäksi enteet osoittavat hänen oleman Lukumo, eli etruskien pyhä johtaja. Kirjan viimeiset sivut käsittelevät sitä, kuinka Turms hyväksyy roolinsa pyhänä miehenä, ja kuinka hän viimein löytää rauhan elämänkatsomukselleen ja pääsee henkisen tiensä loppuun. Vuosien itsetutkiskelun ja pohdinnan ansiosta Turms nimittäin käsittää, että hän tuntee itsensä perin pohjin, ja sen ansiosta hänen ei tarvitse enää pelätä kuolemaa. Hän uskoo, että kun tuntee itsensä, voi hän pelotta kohdata suojelushenkensä kanssa kuoleman, sillä hän on vielä palaava maan päälle. Ja kun hän palaa, tuntee hän taas itsensä, koska on palatessaan löytävä hautansa panemastaan maljakosta elämänsä eri vaiheiden aikana keräämänsä kivet, ja ne palauttavat hänen mielensä hänen entisen elämänsä kokemusten summan. Sen ansiosta hän on Turms kuolematon. Siinä siis kirjan juoni tiivistettynä. Mitä sitten sanoisinkaan sen teemoista ja hahmoista? Ainakin kun luin kirjaa, mietin tosiaan jatkuvasti lukemiani sinun egyptiläistä ja Johannes Angelosta, ja pohdin siinä samalla, että miten tämä kirja vertautuu niihin. Niissä on huomattavan paljon samankaltaisuuksia, mutta myös eroja. Samankaltaisuudet, lähinnä koskien hahmoja ja teemoja, ovat mielestäni sopivia, sillä Valtteri luo samankaltaisista arkkityypeistä siltikin moniulotteisia ja kiinnostavia. Tavallaan samankaltaisuudet myös metatasolla kielivät siitä, mikä varsinkin sinun egyptiläisessä on kantavana teemana, että ihmisluonto on sama ja muuttumaton. Mitään oikeasti uutta ei auringon alla ole. Samat tarinat näytellään uudelleen hieman eri muodoissa, oli sitten kyse pronssikauden Egyptistä, antiikin Välimerestä tai keskiajan lopun Konstantinopolista. Tarina ja hahmot tuntuvat siltikin mukaansa tempaavilta. Kuten muissa Valtterin romaaneissa, on uskonto yksi Turms kuolemattoman teemoista myös. Sinuhe egyptiläisessään sankarimme joutuu pettymään ihmisten lisäksi myös jumaliin. Ne ovat ihmisten luomia ja iän yhtä rappiollisia. Rakastettuunsa Minean Sinuhe menettää uhrina labyrintin jumalalle, joka onkin kuollut jo ajat sitten, sillä se raato makaa sokkelossa. Veren on kuitenkin virrattava tyydytyksenä jumalalle, kun niin on aina ennenkin ollut, ja jumalan sijaan maallinen ihminen eli miekkaan sonnustautunut pappi surmaa Minean. Jumalista ei ole Sinuhelle lohtua, vain harmia. Johannes Angelos taas uskoo kristittyyn Jumalaan ja päättää kuolla Konstantinopolin muureilla puolustaessaan kristittyjen etuvarjota islaminuskoisilta turkkilaisilta. Hän aistii, että turkkilaisten onnistuminen on lähes väistämätöntä ja sen myötä koittaa uusi aikakausi ihmiskunnalle. Hän kauhistelee, että edes sulttaani ei taida uskoa omaan Jumalaansa, vaan uudelle aikakaudelle tyypillisesti janoaa vain maallista valtaa ja valloitusta. Sellaisessa maailmassa, siis ilman hengellisyyttä ja taivaan valtakunnan tavoittelua, ei Johannes halua edes elää.
Edelliset kirjat, eli sinun ja egyptiläisen ja Johannes Sankeloksen, voi 2000-luvun lukija lukea hyvinkin siinä uskossa, että uskonnot eivät välttämättä ole totta edes kirjojen maailmassa. Toisin sanoen, että mitään jumalia ei ole olemassa sinuhessa, tai että Kristus tai Allah puuttuisivat Johannes Sankeloksessa kirjan tapahtumiin. Turms kuolematon on kuitenkin näitä edellisiä paljon enemmän täynnä mystiikkaa ja jumalia, ja vaikka rationaalinen lukija koettaisiin etsiä järjelliset selitykset teoksen yliluonnolliset tapahtumille, on viimeistään loppua myöten pakko myöntää, että jumalat ja suojelushenget oikeasti kävelevät kirjassa sen hahmojen keskuudessa. Turms ei joudu pettymään jumalin tai jumalattariin, vaan saa heiltä apua ja johdatusta. Hän myös pääsee suorastaan tapaamaan jumalia. Kaiken lisäksi Turmsilla on itsellään selvästi jonkinlaisia voimia. Hän pystyy kutsumaan myrskytuulia ja eräs nainen kuolee pelkästä kosketuksesta häneen. Orakkelit ja muut henkiset johtajat näkevätkin Turmsissa aina jotain piilevää ja erityistä. Joka tapauksessa kirjassa jumalat ovat oikukkaita, mutta silti lepyteltävissä, ja he ovat alati läsnä ihmisten elämässä, aivan kuten esimerkiksi antiikin kreikkalaiset ja muut aikakauden kansat uskoivat. Valtteri kuvailee Turmsin hengellisiä ja mystisiä kokemuksia elävöittävästi. Mitenkä siis päähenkilömme Turms vertautuu muihin Valtterin historiallisten romaanien päähenkilöihin? Ainakin hän on muiden tyypillisten Valtterin päähenkilöiden tavoin älykäs, paljon pohdiskeleva ja itseään sekä elämäntarkoitusta etsivä hahmo. Hänkin on siis henkisellä matkalla. Hän on myös nokkela ja ovelakin, mutta ei toisaalta samalla tavalla akateeminen kuten Sinuhea tai Mikael Karvajalkaa voisi kuvailla. Lisäksi toisin kuin Sinuhe, mutta samoin kuin Johannes Angelos, on Turms myös melko etevä soturi. Hän osallistuu kirjassa moniin taisteluihin miekka kädessä. Päähenkilöitä myös yhdistää se, että he ovat elämässään paljon kokeneet ja monia kolhuja sen vuoksi saaneet, sekä fyysisiä että henkisiä. Heillä on traaginen tarina. Varsinkin rakkaudessa hahmot ovat onnettomia, sillä rakkauden kohde usein menetetään traagisella tavalla, tai sitten tämä paljastuu sydämettömäksi petturiksi. Sinuhe egyptiläisessä päähenkilö käy elämänsä pohjalla monta kertaa, ja myös Turms, kuolemattomassa, joutuu tarinan sankari kokemaan niin masentavia asioita, että lukijakin harmittaa ja vituttaa. Sinuhesta poiketen ja kärsimyksistään huolimatta pystyy Turms kuitenkin olemaan kirjan lopussa sinut elämänsä kanssa. Turmsin syntyperä taas on mysteeri hänelle itselleenkin. Hän luulee olemassa joonialainen, mutta kirjan lopussa paljastuu, että hänen etruskilainen isänsä lähetti hänet lapsena Kreikkaan, ja koko kirja onkin myös Turmsin matka hänen oikealle synnyinseudulleen ja kohti sitä aavistamatonta autuutta, mikä siellä odottaa. On myös erityistä, että Turms on kuninkaallista sukua. Hänen isänsä on Lars Porsenna, joka on myös oikea historiallinen henkilö. Erään perimätiedon mukaan Lars Porsenna miehitti jonkin aikaa Rooman kaupunkia. Turmsia, Sinuhea ja Johannesta siis yhdistää myös se, että he ovat kaikki tietämättään kuninkaallista sukua, ja tämä hieman järkyttäväkin tieto paljastuu heille kirjan loppua myöten. Sinuhe on Faaraon jälkeläinen ja Johannes kuuluu Itä-Rooman keisarisukuun. Kaikki kolme hahmoa joutuvat siis päättämään, miten diilata sen tiedon kanssa, että heidän koko siihen asti elämänsä on tavallaan perustunut valheelle. Turms onnistuu tässä kenties parhaiten, sillä ensiksi hän epäilee ja pelkää asemansa kuninkaan poikana ja ennen kaikkea lukumona, eli pyhänä johtajana, mutta hän ei vaadi itselleen kuninkaallisuutta ja lisäksi hyväksyy ja sopeutuu asemaansa etruskien pyhänä miehenä. Lukumon työhön sisältyy paljon vastuuta ja valtaa, mutta kirjan lopussa Turmsin voi sanoa onnistuneen tehtävässään hyvin ja hän kuolee tai paremminkin siirtyy seuraavaan elämänsä tyytyväisenä. Sinuhe egyptiläisessä, Johannes Sankeloksessa ja Mikael Karvajalassahan on kaikissa Valtterille tyypilliset hahmoarkkityypit, muun muassa siinä mielessä, että idealistisen, pohtivan ja kenties kirjaviisaan päähahmon kumppanina on hieman yksinkertaisempi, mutta elämänviisaampi ja realistisemmin ajatteleva ystävä. Sinuhella on hänen palvelijansa Kapta, Johannes Sankeloksella Manuel ja Mikael Karvajalalla on Antti. Päähenkilön ja kumppanin luonteenpiirteet täydentävät toisiaan ja sivuhahmot usein myös viihdyttävät lukijaa kommelluksella ja sutkautuksillaan. Kun aloin lukemaan tätä kirjaa, ajattelin, että spartalainen Doreus täyttäisi tämän arkkityypin paikan tässä kirjassa. Hän puhuu kirjaimellisesti lakonisesti, ja vaikka ei ole tyhmä mies, hän mieluummin lyö ensin ja puhuu sitten. Doreus ei kuitenkaan ole samanlainen hahmo kuin vaikka Kapta, ja hänestä tulee kirjan aikana oikeastaan jopa Turmsin vihamies, arsinoen metkujen takia. Kuten mainittua, Valtterin historiallisia romaaneja yhdistää tietenkin myös päähenkilöiden kiihkeä rakkaus, joka on useimmiten onnetonta kuin onnellista. Tarinan sankari tapaa satumaisen kauniin naisen, johon rakastuu palavasti, mutta sitten nainen joko paljastuu hirveän petolliseksi tai sitten tämä kuolee traagisesti. Pidellessään tätä naista sylissään on yksinäinen päähahmo kuitenkin hetken onnellinen elämässään. Romaanin Arsinoe on tyypillinen Valtterin petollinen naishahmo. Sinuhe egyptiläisen lukeneet tietenkin muistavat Nefer. Mutta hänkin on kiltti naapurin tyttö Arsinoen verrattuna.
Kirjan aikana Arsinoe pettää Turmsia surutta lukuisasti, muun muassa tämän ystävien Doreuksen ja Mikonin kanssa. Arsinoe jopa synnyttää näille lapset, ja tapahtumasarjat johtavat lopulta myös miesten kuolemiin. Luonnollisesti hän myös tuhlailee Turmsin rahoja ylellisyyteen, nalkuttaa ja manipuloi miestään. Nämä eivät edes ole läheskään kaikki Arsinoen rikokset. Turms on kuitenkin parantumattoman rakastunut Arsinoen kauneuteen ja tavallaan pitää tätä kohtaalon määräämänä, eikä siis kykene eroamaan tästä. Toisaalta Arsinoe myös tuntuu jollain tavalla rakastavan Turmsiakin ja valitseekin vaaran hetkellä aviomiehensä oman turvallisuutensa ja hyvinvointinsa sijaan. Tai ehkä hän vain rakastaa pahanolon aiheuttamista tälle niin paljon. Lisäksi heidän välin rakastelunsa on niin kiivasta, että se kirjaimellisesti aiheuttaa myrskytuulia, joten ainakin seksi on hyvää. Joka tapauksessa Nefer-Nefer-Neferin ja Arsinoen vuoksi mietin, kuka valttaria oikein satutti, kun hän näin lukiessakin tunteita herättävästi onnistuu loihtimaan inhottavia naisia. Paljon on nyt sanottu ja paljon voisi vielä sanoa. Minä kun luulin, että kirja-arvioista tulisi lyhyt video, mutta tämäkin video on jälleen venynyt parinkymmenen minuutin mittaiseksi. Jottei tästä siis tulisi liian pitkä video, on aika koota jonkinlaista loppukaneettia. Olen tänä vuonna tosiaan lukenut 24 kirjaa ja sanoisin, että Turms kuolematon oli niistä miellyttävin, tai ainakin toiseksi miellyttävin lukukokemus. Valtteri ei jälleen tuottanut minulle pettymystä, vaan alan arvostaa häntä kirjailijana entistä enemmän. Näin historiafanina olen vaikuttunut siitä, kuinka totuudenmukaisesti ja mukaansa tempaavasti hän kirjoittaa kuvaamansa aikakauden ihmisistä, tavoista ja politiikasta. Valtterilla on hämmästyttävä taito rakentaa tarina tunnettujen historiallisten seikkojen ympärille. Turms kuolematon on täynnä oikeita historiallisia tapahtumia ja monet sivuhenkilöt pohjautuvat ainakin löyhästi oikeisiin ihmisiin. Tässä kirjassa päähenkilön suhde suurmiehiin tai maailmanhistorian tapahtumiin ei kuitenkaan ole ihan niin keskeistä, kuten varsinkin Johannes Ankeloksessa. Kirja on Turmsin henkinen matka läpi elämän, täynnä itsetutkiskelua ja elämän tarkoituksen pohdintaa. Siitähän pitäisi siis kai voida ammeta jotain elämänopetuksia. Se lienee hieman vaikea ellei omaksu samaa elämänkatsomusta kuin Turms, eli usko Jumaliin ja uudelleen syntymiseen. Toisaalta vaikka ei niin tekisikään, voi kuitenkin jokainen Turmsin tavoin kirjoittaa elämänsä vaiheita ylös sekä harjoittaa pohdiskelua ja itsetutkiskelua. Näin voi ihminen paremmin oppia tuntemaan itsensä ja kenties se onkin kuolemattomuuden avain.